vielä ennen kuin loppuu seuraava palkinto. Tulee leirin parhaalle pelaajalle ja kun Pohjolan semmoinen kuuluttakin palkintoa katselin, siinä on semmoisia nimiä alussa, kun joku Jutilan Timo oli ekana ja sitten oli joku Helmisen Raimo toisena ja vuonna 83 se oli Ojasen Janne ja tämmöisiä nimiä siellä. Siellä löytyy viime vuonna Jonathan Tanus. Tänä vuonna siihen kaivetetaan uusi nimi ja tämän nimen tulee kertomaan ja palkinnon jakamaan tuleva maajoukkueen valmentaja Tomi Länsä ja Marko. Kiitoksia. Eli lähestymiskulma tähän palkintoon oli peli, mitä tässä on nyt koko leirin ajan puhuttu. Ja eritoten vielä valittiin kansainvälinen peli ja kansainvälisen pelin vaatimukset. Ja tuossa selän takana, tuossa se oikeastaan näkyy ne jutut, mitä tältä pelaajalta haettiin. Ja eilenä pidettiin tässä pientä infoa ja nousi semmoinen sana kuin pelaamisen kokonaisvaltuus. Ja se tarkoitti sitä, että sä pystyt pelaamaan kaikissa niissä pelitilanteen roolissa. Niin hyökkäyksiä kuin puolustuksia, ja siellä oli kaksi kumpaakin, mikä oli tärkeä juttu. Ja tällä kyseisellä pelaajalla, tämän leirin aikana, se tuli erittäin hyvin esiin. Toinen juttu, pelaaja osoitti fyysistä kypsyyttä pelata kansainvälisellä tasolla. Ja lajitekniset taidot, jotka pitää luistelun, syöttämisen, ampumisen sisällään, niin on myös riittävällä tasolla. Ja tänä vuonna leirin paras pelaaja on puolustaja Jaakko Häyrynen.